selkeä kauppias ja karjalaista laukkuryssästä tuli kansainvälinen kauppias ja hän menestyi siinä hyvin ja hänen suuri avunsa oli se, että hän oli myös sosiaalinen ja hän pystyi käsittelemään ihmisiä hyvin. Keväällä 1957 Tomeen metsätoimisto päättää perustaa Tom Brokers-nimisen yhtiön hoitamaan kuljetuksia omilla laivoilla. Leko osti ensimmäisen laivansa ja hän itse asiassa itse hoiti kaikki laivojen ostot ja myynnit, että se oli hänestä kiva. Sitten niitä laivoja niin kuin hankittiin siihen omaan tarpeeseen. –1960-luvun lopussa Leo Jouhki lunastaa Tomeen metsätoimiston ulkopuolisten omistajien osakkeet itselleen ja näin yrityksestä tulee puhdas perheyritys, jonka nimi samalla muutetaan Tomesto Oy:ksi. Pääliiketoiminta keskitetään nyt kasvaviin metsäalan tuontimarkkinoihin suuresta itänaapurista Neuvostoliitosta. 1970-luvun loppua kohden eläkeikää lähestyvä Leo Jouhki harkitsee vetäytymistä perheyrityksen johdosta ja painostaa esikoispoikaansa Mylleä ottamaan vastuun Tomestosta. Sukupolven vaihdos koskee Leo ja Kata Jouhkin molempia poikia. Myös kauppatieteiden maisteriksi valmistunut Timo on aloittanut työt perheyrityksessä jo muutama vuosi ennen veljeään Mylleä. 80-luvulla Tomesto on kasvanut näkyväksi osaksi suomalaista talouselämää. Ainutlaatuisen barterkaupan osaamisen ansiosta kahden veljen yhdessä pyörittämä yritys ulottaa liiketoimiaan useisiin eri maihin. Parhaimmillaan siis 80-luvulla Tomeston kaupan volyymi oli lähemmäs pari miljardia markkaa, ja se oli varsin huomattava tekijä. 80-luvun puolivälissä Tomesto kuuluu maan 50 suurimman yhtiön joukkoon. Yrityksessä pohditaan nyt kasvavien varojen sijoittamista mahdollisimman kannattavasti muihin kohteisiin. Laivat ovat Mylle Jouhkin intohimo ja laivanvarustamo Finnlinesista tulee yrityksen merkittävä sijoituskohde. Tomestolle ja Jouhkien perheelle kesä 1991 on raskasta aikaa. Heinäkuussa firman rakentaja ja pitkäaikainen hallituksen puheenjohtaja Leo Jouhki kuolee 73 vuoden ikäisenä. Vielä saman vuoden aikana koko liiketoiminnan selkäranka Neuvostoliitto kaatuu. Tomeston on nyt kyettävä jatkamaan kaupankäyntiä sosialismista vapautuneiden maiden kanssa. Sinne vietiin sitten moottorisahasta tukkirekkaa. Firma oli aikamoisessa turbulenssissa ja tietysti isän stressikerroin nousi sitten aika tavalla. Etenkin kun nämä uuden Venäjän kanssa toimiminen ei ollutkaan niin helppoa. Tomeston kauppahuoneen uudet investoinnit Venäjälle vaativat perheyritykseltä valtavia resursseja. Tosiaan siinä 90-luvun puolen välin kieppeillä niin Tomestolla meni aika huonosti suoraan sanottuna. –80-luvulla tehdyt sijoitukset muihin pörssiyrityksiin, kuten Finnlines-varustamoon, kantavat kuitenkin Tomeston läpi vaikean kriisiajan. Jouhkien perheyrityksessä liiketoiminnan roolit ovat vaihtumassa. Tom Investin nimen alla harjoitettavasta sijoitustoiminnasta tulee yhtiön kantava voima, perinteisen kauppahuoneen toiminnan supistuessa. Sijoitustoiminnan selkänojaksi hankitaan myös osuudet pankkiriliike Arctoksesta sekä OP-sijoituksesta, jonka nimi vaihtuu Arctos Capitaliksi.
Mylle Jouhki kuuluu Suomen elinkeinoelämän raskaaseen sarjaan. Hän toimii UPM-10 ja Finnlinesin hallituksen puheenjohtajana sekä lukuisten muiden yhtiöiden hallitusten jäsenenä, kuten Sanoma VS Oy:n ja perheyhtiö Hartwallin. Uudelle vuosituhannelle tultaessa toimiston maailma on muuttunut. Kauppahuoneen perinteistä kantavaa suljetun talouden osapuolta Neuvostoliittoa ei enää ole, ja maailman metsäteollisuuskin käy läpi täydellistä remonttia. Perheyhtiö päättää luopua perinteikkäästä kauppahuonetoiminnastaan myymällä Tomeston Metsäliitto-konsernille vuonna 2001. Sehän oli semmoinen prosessi, joka perheyrityksessä varmasti aina tulee jossain vaiheessa eteen. Että täytyy miettiä jonkun liiketoiminnan osalta, että onko se semmoinen liiketoiminta, jossa meillä on jotain erityistä osaamista, jota me halutaan ehdottomasti jatkaa. Vuoden 2003 tammikuussa perheyritystä yli 20 vuotta johtanut Mylle Jouhki kuolee vain 58 vuoden ikäisenä. Timo Jouhki jatkaa veljensä työtä yhtiön hallituksen puheenjohtajana. Hänen johdollaan toteutetut sijoitukset Arctos-yhtiöihin, yhdistyminen investointipankki Conventumiin ja edelleen vakuutusyhtiö Pohjolaan nousee maamme merkittävien yrityskauppasarjojen kärkeen. Vuonna 2006 myydään ankkuriosakkuus Finnlinesissa italialaiselle Grimaldille. Onnistuneiden transaktioiden seurauksena Jouhkien nettovarallisuus on 10 vuodessa yli 6-kertaistunut. Tänään Tominvestin sijoitussalkkuun kuuluu muun muassa biotekniikkayhtiöitä sekä Baltiassa, Venäjällä ja muissa IVY-alueen maissa toimiva investointipankki Trigon Capital. Nykyinen Tominvest on 99% puhdas sijoitusyhtiö. Tominvestin omistus on jaettu Mylle ja Timo Jouhkin lasten kesken. Juha Jouhki jatkaa isänsä työtä hallituksen puheenjohtajana, tyttäret Johanna ja Julia hallituksen jäseninä. Timo Jouhki jatkaa yhtiön neuvonantajana. Ehkä antoisinta on ollut koko ajan se, että isäntä on paikalla. Että se, että jokainen sukupolvi on niin kuin tehnyt firmastaan oman näköisen, mikä on tietysti myös lisännyt sitä niin kuin mielekkyyttä tehdä töitä siinä firmassa. Tämä 100-vuotias perheyritys on kulkenut pitkän ja mutkikkaan tien sukupolvelta toiselle ympäröivän maailman tuomien haasteiden ristiaallokossa. Tominvestistä on kasvanut menestyvä sijoitustalo, jonka tulevaisuus on täynnä uusia mahdollisuuksia.